kenraali, hallitseva Euroopan mestari Hollanti vastaan Suomi aurinkoista lauantaita ja hyvää jalkapalloiltaa. Hallitseva Euroopan mestari avauskokoonpano tänään Suomea vastaan. Nähdään kuvaruudussa ja 4-3-3-4-2-3-1 tuo Hollannin ryhmitys. Ja tänään vierellisi silottamassa Jonne Kunnan poikikoon päävalmentaja. Hollanti lähtee tähän peliin oikeastaan täysin ykköskokoonpano. Kyllä, just näin. Ja nyt oikeastaan Hollanti viime pelit on vähän hakenut sitä, tai korjaan aikaisemmin pelit on hakenut, mitä se ykköskokoonpano on. Ja nyt täällä samalla oikeastaan aloittamalla 11, niin on menty edessä kohtaan. Samalla, kuten sanoit, niin kaikki ykköspelaajat, joita he kisoskin tulee olemaan, on kentällä. Kova joukkue ehdottomasti kyseessä, vaikka viime aikojen otteet ovat olleet ailahtelevia. Omassa 1-5 tappio Englantia vastaan. Siinä vasemmalla Mark Parsons. Hollannin päävalmentaja tuli Sarina Wigmanin tilalle olympialaisten jälkeen. Suomen 4-4-2 seuraavaksi. Ainoa sellainen muutos, sellainen isompi muutos. Tuli hyvin toki palaa tuonne, mutta Natalia Kuikka on sairaana ja sen vuoksi tänään sivussa. Joten pikkujaksa ottaa paikan Anna Westerlundin topparin parina, mutta muuten tämä Suomen avauskokoonpano on Tahtoa Annasin Jöliä. Tuolla on käytännössä menty nyt 5 vuoden ajan. Siinä Riikka Korpela kapteenina ja jatkaa tänään Suomen maalilla. Pieni huoli mennä siellä, kun näki avauskokoonpanoa, niin poikka puuttuu, mutta onneksi vaan sairastavuuteen. Toki toivotaan, että ei ole se maailman vakaamista. Hänellä eikä muutenkaan joukkueessa lähde liikkumaan. Siinä luodaan vielä viimeinen puserrus ennen pelin alkua Hollannin puolelta. Hollanti on pelannut tuon englantin pelin jälkeen myös yhden MM-karsintaottelun. Valko-Venäjä kaatui kotikentällä 3-0. Ja tässä on aika lyhyen ajanjakso tullut 3 peliä. Ja tänään odottelin ehkä, että saattaa olla Hollannikin vähän kokeilla. Just näin. Ja sitä itse mietin myös, että onko tämä ARTHOLICilla vaikutus kisoihin huomioon. Toki he on näiden otteluiden aikana vaihdellut suhteessa paljon, mutta mä koen sitten kuitenkin, että tämä on viimeinen ottelu myös Hollannille. Tulokset on ollut vaihtelevia, että nyt tarvii saada sillä Mark Parsonin ykköskipulla myös tulosta. Ja toisaalta Mark Parson on nyt tässä hänen päävalmentaja-aikanaan vähän hakenut sitä kokoonpanoa. Ei ollut ihan varma, niin nyt sitä on annettu sisäpiirissä. Hollannin ja Suomen välinen maaottelu käytiin. Molemmille siis viimeinen peli ennen EM-kisoja. Suomi aloittaa urakkansa ensi viikon perjantaina Espanjaa vastaan. Ihan tarttaa rajaehtoa Suomi kiinni. Hollanti pääsee kuitenkin prässin alta pois ja pallo kierretään vasempaan laitaan Dominic Janssenille. Mane Donk. Sitä ei pysty Eggman riistämään palloa. Westerlund varmaan päälle nostaa palloa. Kohti Suomen hyökkäjä ja Sanni Franssia. Suomella siis alla niin ikään 1-5 tappio. Japania vastaan Turussa tuo peli maanantaina. Ensimmäinen puolisko oli siinä lupauksia herättää, mutta toisella Japani meni menojaan ja oli selvästi parempi, kuten numerotkin kertovat. Franssi, Ylen, Eimanille. Eiman yrittää vielä syöttää Franssille. Arvoko muotautumisen yritys. Suomalaiset ovat sitä mieltä, että heillä heittonsa, mutta avustava kasvaa ja savustava näyttää toiseen suuntaan, joten kotijoukkueelle heitto. Ottelu pelataan SFPT kotistadionilla, De Gros Estellä, Enchedestä, samaisella stadionilla Hollanti kuulin 2017 Euroopan mestarina. Tuo finaalissa Tanska 4-2. Suomen kannalta olisi suotavaa, ettei stadionilla nähtäisi tänään samanlaista oranssia hurmasta kuin 5 vuotta sitten. Positiivinen ilmapiiri ja hyvä itseluottamus. Sitä tässä varmasti halutaan taktisten asioiden lisäksi saada, koska sitä Suomi ehdottomasti tarvitsee, kun Espanja on vastassa avausottelussa ensi viikon perjantaina. Myös yhden kanavilla keskiviikkona hakkikat käynnistyvät Englannin ja Itätallan välisellä ottelulla. Nyt tulee Suomi laidassa, Zetström ei ehdi palloa kuitenkaan ennen pääsyrajaa. Kyllä toi huolta herättää vähän, kun sanoin, japanikin viis. Muissa otteluissa harjoittelussa on kovempi vastaan, että ei ole suorittaa sitä huolestuttavaa paljon. Ja
kaksi tehdään miekkaa, sit se voi vaikuttaa siihen, että siihen pitäisi löytää keinoja ja helppoa uskominen.